toivottaa tervetulleeksi illan juontajat. Se en ole minä. Minä pääsen juomaan. Mutta illan juontajat Euroviisuissa ovat tietenkin ketä muutakaan kuin Jaana Pelkonen ja Heikki Paasonen. Tervetuloa! Jaana on näin pieni, saisiko tätä olemassa? Jaana, laita ne salsat syrjään. Kiitos, mä en millään malta. No niin. Mä oon koko päivän treenaat. Salsa on mun juttu kuitenkin. Alejandro, mä sitten vaan treenaa. Onks niitä kamerat käynnissä? En näe. Lukee rek. Katot sitä punaista valoa, sit rek. Joo, se viimeinen on C. Ei K. Ohjaaja sanotaan, että tää alkaa. Kato, sitten konkareilla. Ei, sitä on mennyt jo vähän aikaa. Okei, okay. Konkari, kaksi. No, nyt se on kuva taas 7. Kiva, se on. Ja se jaa taas. Ja musta ei mitään. No niin. No mut hei, varmaan meillä on aikaa kutsua illan kapellimestari paikalle, koska meillä on täällä Tarun Hotonen kilpailu Eurovision laulukilpailujen. Ihan loppu ja viimeistäkin kilpailu. Onko meillä valmiina Ossi Kavakinjohun? Aplodien saattavana! Mikä aplausus? Hyvät naiset ja herrat, hyvä juhlayleisö. Meillä on ilo kuunnella tänään upeita Euroviisukappaleita vuosien varrelta. Ja soinnista vastaa EVVK-bänd. Ihmiset mitä miettii, mitä se tarkoittaa, mutta se ei tarkoita, että ei voisi vähempää kiinnostaa. Eiköhän aloiteta sitten. Sano nyt jotain siellä salsauksia tässä. Keskity, ota pari askelta. Mä voin keskittyä suhun sillä aikaa. Mä oon rentoutunut. Saanko esitellä illan ensimmäisen artistin vuodelta 1962 kappaleen nimellä Tipi Tii. Tämä oli ensimmäinen Euroviisun menestys. Tuli seitsemänneksi Luxemburgissa pidetyissä kisoissa ja sen esitti Marion Ruun. Tänään meidän solistinamme Kukkis! La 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 la
Kuoro laulu kun lauletaan, tässä kumpikin oksallaan. Saamme kauemmas kutsumaan, kutsun rakkauden. Tipi-di, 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 pesänkin rakensin. Tipi-di, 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 tule vain, arma hain. Tule vain, oi arma. Aivan loistavaa! Kukka Maaria Ahonen esitti meille tipitii, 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 tipitii. Käskytä! Ai niin, sori, säkin oot täällä. Okei! Ja seuraavaksi meille esiintyy legendaarisesta vuodesta 1968 kappaleella Congratulations, josta ei juuri muuta voisi sanoa. Sen esittää meille Keith Richards. Mistä se on tuttu sen nimi? Onko se hänen Dingon laulaja? Ei kun... Tällainen. Mä en tunne kuin noin salsaajat. Kene on? Niin se tulee. Alejandro. Jaa. Näin se vippitiloisi. Vähän syö koktaileja. Eiku hetkinen, sori. Tää lukee Cliff Richards. Kaikki, who the f*** is Cliff? Okay. Otetaan se vaan lavalle. Tää tulee meille tulkitsemaan Harry Enstrand. Congratulations. Tervetuloa. Congratulations. Before I met you, when I let you walk into my heart. Congratulations, congratulations, and celebrations. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want to walk in love and happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me. That I was only doing what you thought you could do with me. But can't you know that you couldn't live without me? But that's around me, you wanted to stay. Congratulations! Eletään.
vuotta 74. En minä voi, kun meillä on liivit päällä. Etkä sinä voi, minä joudun keskittymään tähän niin selkeään artikulointiin. Se on sitten Jaanalle tämän lähetyksen jälkeen. Kyllä, totta. Mm-hmm. Alejandro, on pitäväis jotain tanssituntia nyt, eikö ole? Mutta menee fiilis vähintään. Sun menee fiilis. Aha. Anna mä koitan keskittyä. Kun mulla se vasta just kasvaa. Anna, mä koitan keskittyä tähän selkeään artikulointiin, koska mä harrastan Tilt-ohjelman myötä tämmöistä todella selkeää puhetta. Harrastan. Kato, meillä on vähän eri harrastukset vissiin. Saanko mä keskittyä tähän? Okei, okay, jatka vaan. Joo, joo. Mä kuitenkin tiukkisin aina pelkään. Mm, sulla on tiukka, niin on. Tiedän. Mä kutsun kohta mun poikaystävän. Alejandro. Eletään vuotta 74. Kaikki tuntevat Abban. Waterloo oli kappale. Agneta ja Frida from Sverige. Tästä alkoi bändin kansainvälinen menestys. Meidän solisteinamme ovat Henna ja Kukkis. Lätkässä ja nyrkkeilyssä ja wrestlingissä. Mut hei, seuraavaksi tyttöduo, joka ei maskuliinisuudessaan pärjää kenellekään. Saksalainen popyhtye voitti aikoinaan nimikkokappaleellaan kappaleen. Tämän tulee meille tulkitsemaan Suomen. Suomen Frederik, ei kun Frederik. Mies duo, josta ei testosteroinia puutu!
hyvät ihmiset, nappien voimalla Genghis Khan! Ei oo totta, ei oo totta, on. Se on totta, ikävä kyllä, se on totta. Nimittäin hormoneja puutu. Ja uskon, että Alejandrolla ei ole puoleksikaan noin iso. Mä en nyt lähtis tohon. Mä ärsyttää ton Heikin kanssa tonne läpää hössö. Jos mä yritän pitää tätä linjaa, mä yritän olla tiukka, mä hoidan artikuloiden. Toinen pilaa. Hei, mä yritän vetää vähän huumoria. Hei, älä on niin tiukka, vaikka se on ihan siistii. Mee vaan sen Ellenintään. Ota se seuraavas pede sisään, niin katsotaan miten eiku. So. 80-luvulla ollaan. Kuuletteko te, kun mä artikuloin selkeästi vuonna 80? Hyvä, kiitos. Näettekö te nää mun trendivaatteet? Onks tää hame tarpeeksi lyhyt? Venäjä tsekkoa. Kato se Heikki! Heikki! Ei aukko. Mä sanon mun vielä. Vuonna 81. Making your mind up englannista. Sen esitti tuolloin Bugs Fitch. Tänään solistina Harry Enstrand. Harry!
Anna mennä. Ihan täyden kympin hommaa, vai onko sen päättää arvovaltainen raati? Okei, seuraavaksi ajetaan taas ruotsalaista, ja tällä kertaa onneksi naiskaunistusta, koska Ruotsin pitäisi syntyä vain naispuolisia ihmisiä. Tätä mieltä on meidän tuomaristo ollut, eikö niin, Jaana? No, miten toi nyt sitten ottaa, miten siellä punkkisalilla mä oon kuullut sisäpiiritietoa, että sä käyt siellä, niin miten se? Vai missä? Siinä. No, joo, okei, seuraavaksi meillä esiintyy vuodelta 1983 jo itsensä tunnetuksi tullut Carola Häggkvist. Carola on siksi ihana ihminen, että hän on ruotsalainen ja hän on nainen. Tällä kertaa sen tulee meille tulkitsemaan Kukkis. Pannaan Carolaa käyntiin. Jaa. Onko väärä biisi? On. Niinkö? Tässä lapussa lukee ihan selvästi näin. No mitä saisi olla, herra Ossi? Sinä olet kuitenkin tämän orkesterin päääänen kannattaja. Kyllä nyt on selvästi regeen paikka. No, nytkö vedetään regeen? Regeen! Oh, jee! Kortit. No mutta hei, siis Riki Sorsa, mies joka on Suomelle velkaa muutakin kuin ulkonäkönsä. Sekä... mitä ihmettä? Heikki keskity, vetskari kiinni, keskity. Keskity. Siis 16. Mitä ikinä? Mitä hittoa? Sijoitus 16. Eihän tässä mitään. Kato nyt, lukeeko tässä oikeasti oikein? Kyllä, Riki Sorsa sijoitus ylsi 16. Heikki, keskity tähän puheeseen. Joo, samana vuonna varmaan Rod Stewart myy aika vähän levyjä. Joo, todella. Tuu tarpeeksi lähelle, että näkyy toi siis kamera. Siis mitä ihmettä? Kamera samalla. Tuo oikein lähelle. Kamera. Näkyykö toi vippikortti tossa? Mennään mä tsekkaan. Näkyykö se vippikortti tossa? Joo, siis näkyy, ihan hyvää se näkyy. Okei, ennakkotiedosta poiketen meille tulee tulkitsemaan Reggae, joo, okei, Jimmo Poikkalainen, ole hyvä! Tässä on teille yksi juttu, ehkä outo homma täällä Reggae. Ja jos kaikille vielä tuttu silti koko ajan täällä Reggae. Tää rytmi menee tajuntaan, se soundi on kuin pommi. Reggae. Sen omin kyllä tosta vaan, se tuttu on kuin rommi. Reggae. Ja jos kiinnostaa.
aivan mahtavaa. Hyvä teemo on reggae okei. Okay. Onko reggae okei? Okay? On! Reggae on okei. Okay. Jaana on myös okei. Okay. Ihan ok. Ei se vedä siellä lapdance-ryhmän yöliin. Ei puhuta siitä. Ei puhuta. Joo, okei. Okay. Niin. Mutta myöhemmin meillä olisi seuraavana esiintyjänä tällainen kuin... Missä on mun laput? On tärkeet. Mä en oo oikeesti mikään suplikki. Mä oon opetellut nää kaikki ulkoita. Tosi tärkeitä on. Ne mitä mä en osaa, niin mä luen suoraan lapusta. Tää on Heikki mun puolella. Okay. Ah, niin just. No, vuonna 82 kappale nimi Nuku pommiin. Voi Kojon esittämänä. No tää oli todellinen Kojo taisi nukkuu pommiin. Todella täydellä nollasaldolla. Ajatteli Heikki. Nollasaldolla. Kojo ei saanut ollenkaan. Ihan tuttua hommaa. Zero points. Ehkä kaikkien aikojen surkeimman tekstin. Zero points. Heikki kuuntele. Ehkä kaikkien aikojen surkeimman tekstin teki Juise. Solistina meillä on ehkä parempina Sami Kanerva. Pataan Sami asialle. Sami, te. Odotetaan. Hiljainen hetki. Juiselle. Juise on mennyttä nyt, mutta hei, Juise. Sankarit elää ikuisesti. Tää on sulle. Pannaan tämmönen Insta-tietokilpailla pystyyn tähän. Kuka tietää, minkä takia tää biisi ei saanut yhtään pistettä? Pompi! Aivan! Minä en sanoin sitä.
Mitä sä nyt oikein keikistelet siinä? On nyt, oleks nyt olevina sen edes? Tuo vippitilos on hirveen hyvä, se toi champagne tarjoulu, mutta missä toi sun pukki pitää loppua? Tuo kyllä tossa sen verran riittää imukykyä. No. Uskomaton. No mut hei, tiedättekö minkä takia Vetabixit on olemassa? No terveellisiä aamupalaa, mutta myöskin käy pitkillä automatkoilla. Auto WC:ssä sitä paitsi imukyky on aivan mieletön. Oletteko kaataneet maitoa Vetabixin päälle? Se imeää varmaan niinku puolikkaan purkin hyvin mahtuu. Okei, no mutta... Mitä ilmeisimmin seuraavista ennakkotiedoista poiketen ja niihin palaten... Seuraavaksi kuulemme jotain ruotsalaista. Toivottavasti myös näemme jotain ruotsalaista. Toivottavasti näemme jotain ruotsalaista. Joo. Minä en sanonut sitä. Karula. Ruotsi meidät aina pesee ja tulee pesemään. Ja toivottavasti Ruotsia tosiaan syntyy vain naispuolisia ihmisiä. Otetaan kukkis lavalle. Siinähän se onkin. Tervetuloa. Som next. Ja vetintemen. Missä se on se kamera, missä se hetki palaa?
Mikä? Punainen valo. Mä en nähnyt punaisia valoja viimeis kuin Hampurissa. Etissä. Missä? Paniikin johtaja. Paniikin johtaja. Mä johdan sut paniikin. Ihan tossa on muuta. Vedetään nyt tää lähtö sekaan. Puhun nyt. No niin, tossa, tossa näkyy. Nostaanko mä ylemmästä tää, että näkyy, että sä pääset ihan joka paikkaan. Toivottavasti mäkin pääsen ihan joka paikkaan. Tuu lähemmäs, tuu tähän, tullaan näin lähekkäin. Okei. Eläköön elämä on kappale molemmalle. Alkaa mennä hermo tässä. Mutta 85 eletään. Ja huonosti ei Suomella mennyt. Todellakaan sillä Sonja Lumme pelasti. Ja hän toi meille 9. sijan. 9. No shit. Meidän Sonja Lumpeena on Kukkis. Kukkisia. Kukissa on yö, esiinty tähtiä näin. Ei tähde tuhande tuiki kande taakse harvaiden harsuihin jää. Kaupungissa on yö, puiston kanssasi jäi. Sä seisot edessäin täynnä toivoa ja silmäsi kertovat näin. Eläköön elämään ja yön, eläköön tumman taivas ja tähtien myö. Toivo kansani, ettei tähti tähteä lyö. Sitä sielujen sympatiaa, jota iso isä kertoi sitä tarvitsemaan. Kaupungissa on yö, sun tähti siltä sivää. Ei tähdi tuhannet tuikittaa, ne taakse harmaiden harsuihin jää. Kaupungissa on yö, sun puistosi kanssasi jäi. Sä seisot edessäin täynnä toivoa ja silmäsi kertovat näin. Eläköön elämäin ja yön, eläköön tumman taivas ja tähtien myö. Toivo kanssani, ettei tähti tähteä lyö. Sitä sielujen sympatiaa, jota iso isä kertoi sitä tarvitsemaan. Ettei maailma lapse tähtiä katsella saa. Kiitos, kiitos. Ja taas seuraava, mitäs meillä? Juontajat on hyviä, hyvä juontaja! Juontajat nimenomaan on siis hyviä. Tee nyt jotain, Jona. Vitto, salasaa taikka. No, mä mennään tauon. Käy, vetä sen siitä alehan jotain niin kuin. Mulla on partneri, mä vein ihan sekaisin. Odota nyt. Ei se ollut tää. Tää meni jo. Meni Fremlin jo. Meni, joo. Se meni. Se on... Montaks näitä lappuja on? Näitä on... No vedä nyt jotain, vedä se tää askel. Sen sä osaat. Joo, no niin. Mikä toi äsken, monesta toi äsken seuraava äsken biisi oli? Se oli Frey. Käden oli jättä. Tosta. Sit se opetti mulle. Intakko.
Onko sulla vielä uusia askelia menossa? Kun... En mä keksi enää. Onko toi hauska? Niin on. Ne on mennyt jo. Ne on menetty jo. Okei, okay, hei, tää on seuraava, eikö se ole? Okei, okay, sulla oli toi. Joo. Kyllä. 15 sijalle Brysselissä. Hei, Brysseli on Saksassa. Hyvät ihmiset, tiedättekö, mikä on ainoa asia, mitä täytyy opetella, kun menee Saksaan? Eine Mische. Ei, kyllä sen saa aina näyttämällä, mutta meillä olisi tämmönen Ist deine Tochter 18? Se on aika hyvä. Tavallaan siis se on sellainen muodollisuus, mutta... Enää nyt hinkkaa, kun... Mun jäi toi salsa päälle. Ai sun jäi salsa päälle. Se päälle. No mut hei. Tää on sen verran sähköistä hommaa tää salsa juttu. Ainakin tän Jaanan kanssa. Kyllä. Että seuraavaksi laitetaan vuodelta 87 iloiselta luulta. Numerolla 1987 sata salamaa. Onko meillä kukkis valmiina? Siellä jo. Vielä virvenrostin pöyhköt siellä jo puhistuvat. Anna mennä. Sata salamaa! Voi vitsit. Tässä on niin monta biisiä nyt, että... ihan silleen häkeltyy. Joo, häkelly vaan. Ihan häkeltyy. Täällä on Sori Viki, voisit sä lainaa mulle tukkaa, kun mä ehdin noi tampajat pilas mun tukan tuolla takana, ne värkäs sen vaaleeksi. No, raastuvassa nähdään sitten. Okei. Laulut vaikenevat, katujen lapset piiloutuu, kun raju ilman nousee. Pelätään pelkomme pois, mikään ei vienä voi pois, kun rakkaus kiinni painautuu ja sydän lämpenee. Vain rakkaus meidät pelkenee, se meidät pelastaa. Vai sata salama iskee tulta ja koko elämän räjähtää. Koko elämän räjähtää, pidän turvaamme tämän rakkauden, ja me löydämme uuden maan. Minä turvaamme tämän rakkauden, ja me valjeaan. Hyvät naiset ja herrat, Viki Rost. Tämä supersankarin kuku. Todella kiva. Todella. Musta hiihtäjä. Hieno hiihtäjä. Ei oo yhtä trendikkään vaatteet kuin mulla ja sulla, Heikki. Ei olekaan. Sulla on aika kiva tuommoinen 90-luvun hame. Sen sijaan tää mun
2000-luvun pipo. Se hakkaa ton kyllä mennen tuolla, mutta ei se mitään. Ei se mitä toi ihana toi pipo. Niin säkin oot ihana. Mutta arvaa mikä välillä on ihana ja välillä ei oo ihana. Li Hojala vuonna 1991 kappaleen nimi oli Peggy. Mutta Suomea pääsi edustamaan kuitenkin Pave Maijanen kappaleella Jamma, Jamma, Jamma. Näistä molemmista tuli myöhemmin melkoiset hitit. Yleisö keskittyy siellä, että pystytään täällä keskittymään. Juontajat, yleisö siellä kuvaa. Heikki, pystytkö keskittymään? Joo, mä keskityn. Älä keskity. Sinne katso eteen. Minne? No tuon niin tuolla palaa punainen rekki. Joo. Todella kiva. Eli mä olin jo ihan sekaisin. Onko Samuli vai Pave Maijanen? Meillä on Pavena solistina Manu. Ole hyvä, Manu. Kiitos. Samulille on maistunut monta pitkää Lyypekissä sen jälkeen. Kiitos Ossi, sulla on hyvä bändi. Mä ostan sun levy heti kun tulee. Ei se kuuntele, tuu lähelle. Ei se tajua. Aina tällä todella lähellä. Meillä on läheinen fiilis. Kato tuolla faneja. Jaanan kanssa. Oho, on se mukavaa, että edes hyppani paikalla. Todella kiva. Niin se on varmaan mun fani, sulle ei meinaa faneja oo. Mutta siis jostain kaukaa pohjoisesta. Soiden, tuntureiden mailta. Aikanaan tuli semmonen ihmeellinen kätkän sisaruspari, jotka runnoivat itsensä aivan suomalaisen popin kärkipäähän. Kätkän sisarukset, kat, hassusti suomalaisen kissa.
Meillä tulkitsee Katja ja Termi. Juu, Katja ja Termi! Toinen meni oikein. Katja ja Virpi oli oikein. Haa, Virpi. Ihana tunteni. Maailman parhaan sirpiä kätiin. Kiitoksia. Ruvetaan lähenemään loppua kohden ja rupeaa vähän huolella napsumaan se champagne, mitä siellä takahuoneessa VIP-tiloissa tarjotaan. Siis mua jotenkin kiertää päässä. Niin siis mullakin, kun en saanut champagnea ainakaan niinku tuntiin. Yleensä ne VIP-hommat on aika paljon paremmin järjestetty. VIP, backstage, VIP, VIP, press, lehdistö, VIP, VIP. Ihanaa pääsee joka paikkaan tänkaa. Tää heiluu joka kuvassa taas. Tää muistat. Niin tää. Tällä pääsee niinku, tiedätkö, ne isot äijät siinä ovella, niin ne nyökkää päätä ja sanoo, että tekee näin. Kyllä se on ihana. Joo. Tunne. Se on ihan mahtavaa. Näin pienelle naiselle. Ihanaa. Tekeekö Alejandrokin silleen, että se niinku nyökkää päätä ja tekee näin? Ei se tekee näin. Ennen. Ei se kyllä tee. Eikö noinkaan tee? Ei se kato, me korrataan tää homma tossa show jälkeen. Mutta vedetään heti loppuun ensimmäinen. No niin, mikä on sitten? 96 vuonna. Just a little bit. Gina G. Haluatko Heikki lausua tämän? Gina G.
haluat sä lausua? Disco kuningatar. Hei, lausutaan englanniksi G. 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 Gina G. G. Disco kuningatar ja kaksi. Sama jätkä. Ja kaksi tanssityttöä minimekoissaan tekivät Englannille läpimurron. Ei voi olla huono. Ja mulla ei ole todellakaan tässä esittäjiä tässä lapussa, että ihan voitte tulla sieltä. Vähän näyttää. Että yhtään ei pysty sanoa, että kuka tän vetää, kuka tän vetää. Tää vetää Kukkis! Olkaa hyvä. Sieltä Jaana, äläkä kattele niitä Alejandron kuvia. Ja opettelit siellä sille 1, 2, 3 ja sitten sivu ja sitten eteen. Ja... itekin oot ollut siellä treeneissä. Missä se on? Tää loppuu nyt. Kiitoksia hyvä yleisö. Kaikki kuumeisesti odottaa. Me olemme tottuneet siihen, ihmiset taputtaa meille. Minne vaan me Jaanan kanssa tullaan, ihmiset aina taputtaa. Me ollaan totuttu siihen, taputtakaa, kiitos. Taputtakaa, kiitos. Kiitos.
Mutta jotain puuttuu, jotain puuttuu. Haluaisin vielä tosiaan, siis ilman minuahan tämä tapahtuma ei olisi ollut millään tavalla niin onnistunut. Tahtoisin siis kiittää itseäni tästä onnistuneesta tapahtumasta. Että tänne oli näinkin paljon saapunut ihmisiä, koska ilman minua tästä tapahtumasta ei tosiaankaan olisi tullut Sun karkaa tää käsistä tää juonto. Ai niin on. Niin jotain puuttuu, jotain puuttuu. Jotain puuttuu. Totta kai täällä on ihmisiä Suomen lipu kädessä. Suomen painot päällä! Kyllä, Suomi! Mitä varten? Tähän asti ollaan aika pitkälti näitä viimeisiä tiloja vedelty, mutta... Siellä näköjään Ossin loistava stadion bändi, jonka levyn minä heti ostan, kun se vaan ilmestyy. Itse Ossi Runne laittaa kitaran kaulaan. Onko sillä lappalaishattu päässä? Onko? Sillä on lappalaishattu päässä. Jotain kansallista on tulossa. Kitaran varressa kaitsu, joka ei naamioita kaipaa. Ja olkaa hyvä ihmiset, jotain hyvää mekin ollaan tehty. Harrok, halleluja, Lourdi taisi voittaa viime vuonna, niinkö olikaan? Taisi näin käydä! Antaa mennä pojat! Harrok, halleluja! Haluutko sä Heikki laulaakaan? Mä voin laulaa, että en mä laula. Mä hypisen tässä niin kauan kuin Lourdi säätää. Käännä nappulaa oikealta vasemmalle. Ja sitten... Okei, okay. Jee! Ja antaa mennä! Kaikille niille, jotka on nähnyt vielä Lordin todellisia kasvoja, ne on tässä! Hallelujah! Oh, what?
Hyvät ihmiset! Mies, joka ei maskeja kaipaa, maskien takaa suoraan, Sami! Sami, me halutaan kiittää teitä kaikkia, jotka meitä kuunnelee tässä näin! Itsehän tilasitte! Turvamies paikalle. Voitteko tehdä jotain? Kuuluu ehdottomasti sääntöä nyt, että pitää nyt tehdä ruumiin tarkastus. Tämä on ehdottomasti pakollista. Kiitos, Halle, toivottavasti. Kiitos, jatka. Mä olin tästä aikaisemmin, että mä olen epäilyt. Kiitos, jatkakaan. Heikki pysy paikalla. Tää on kallis ravaatti ja muuta ja kaiken näköistä. Heikki, sä halusit tätä. Ei. Tätä ei kuulu mitään. Paita pois. Tästä ei kuulu mitään. Paita pois. Saanko mä työntää edes tän jonne? Hei! Tajuuksia, että ei myy yhtään! Paita! Näytä lihas! Heikki! Tää ei se viimeinen jakso ei myy enää yhtään, kun... Ja lähetys loppuu tähän. Turvallista! Kotimatkaa ja... Kiitos. Baari on avoinna. Käyttäkää sitä. Kiitoksia. Kiitos kaikille.